tilaisuuteen. Sotkamo Kouvola siis tänään 2-0, jaksot 4-2 ja 3-1. Eero Pitkänen, Kouvolan pelinjohtaja. Alkukaudesta tuli voitto, mutta tänään ei sitten onnistunut. Mitkä on sinun kommentit pelistä? Antillainen romantikko. No Sotkamo oli tänään selvästi parempi siitä, että olisi istunut. Toisettiin mukana tuossa. Tuossa pelissä jollain tavalla, mutta ei nyt sitten loppupelissä kuitenkaan päästi ihan haastamaan sitä tavalla, että voitosta tätä kauppaa oli. Että nyt tuli ulkopelissä jo jonkun verran hyviä suorituksia ja esimerkiksi etumiehiltä siinä. Ja vähän saatiin tuosta kakkoselle ja kolmoselle prosentteja normaalia huonommassa. Sisällä sitten ei kuitenkaan saatu myötyä ihan näin paljon palloa lennetukannuosa. Mitenkäs nyt sitten, tietenkin on loukkaantumiset kiusaa, mutta miten tästä nyt sitten jatketaan seuraava peli? No ei, tässä pitää perjantaina jatkuu pelit ja sunnuntaina ja ihan normaalilla hommalla. Ja tämä sitten tosiaan sitten liikko torstaa, että on koko kaudessa kun perjantaina sen jälkeen tulee koulu. Kiitoksia Eero Pitkänen ja sitten seuraavaksi Jymyn pelijohtaja Mikko Korhonen. No niin, tupla viikonloppu oli tappiollinen, mutta tämä taitaa nyt tyydyttää tämä, ainakin pisteiden osalta, tyydyttääkö se myös pelillisesti tämä voitto tänään? Ehdottomasti, että kaikista aiheista tänään, niin kuin ennen peliäkin sanoin, että eilinen ja pari viimeistä päivää tässä, niin joukkue on erinomaisesti ja loistavalla tavalla reagoinut noihin kahteen tappioon ja sen jälkeen mitä tekeminen on ollut ja kapteenista on ollut ennen kaikkea sitä kuuluu ja niin kuin tämmöisiä juttuja varten muun muassa he on ja he on niin kuin lähtenyt tarttumaan asioihin ja muun porukka on tullut hienosti mukaan ja pitää ihan alkuun sanoa, ettei vaan unohdu, että erityisen iloinen on Kosti Rautiaisen puolesta, että pitkän ja kurialaisen ja tiukan kuntoutusvaiheen jakson jälkeen sitten tänään koitti sen päivän, että Kosti avaus yhdessä, kun se pelasi ja niin kuin tuossa peliaikanakin kuuluttelit, niin kyllähän siellä silminäinen, iloinen ja onnellinen pelaaja oli ja kopiinkin jälkeen, mitä se otettu. Se oli Kostille lämmitti hänen puolestaan kyllä mieltä. Tasapainon esitys, päästiin vuorot pyöri joka vuorossa hienosti ja päästiin noita kahta hevosta, eli kahta jokeria tuolla hyvin käyttämään pyörittämään. Ja toiseksi on juuri tuolin läpilöintiin ja sen kielekin oli mahdollisuus lyödä juoksua enemmän. Ja vaikka ei tullutkaan, mutta kuitenkin tilanne tuli ja tilannetta pyöri, niin siihen olen tyytyväinen. Oli miehekäs, hyvä vesapalottelu. Nyt on sitten pari huilipäivää ja sitten taitaa olla toinenkin, jos nyt ei aivan yhtä, niin jopa vieläkin mielenkiintoisempi kamppailu tuolla Joensuussa. Millaisin eväin sinne lähdetään? Erittäin on kauan päästä perjantaina Joensuun pelaamaan. Ja, huomenna päivä me ollaan oltu viime perjantaista lähtien tiivisti yhdessä reissuttu ja käy pelaamassa ja reenaamassa ja näin. Niin huomenna vähän omaa toimintaa harjoitellaan ja sitten torstaina hiukka hyvä treeni ja valmistautuminen perjantaina Joensuun otteluun ja sinne on mukava lähteä pelaamaan. Kiitoksia Mikko Korhonen, siinä on tosiaan myöskin fanibussia lähdössä sitten matkaan tuonne Joensuun. Kouvolan ykköspalkittu Juho McLean hienosti nousi pomppu tänään, vaikka muutaman laitokin sinne ujuttautui joukkoon. Mitkä se ovat sinun mietteet pelistä, minkä takia tämä nyt kuitenkin päättyi Jymyn voitto? No, ehkä oltiin vähän alussa niin kuin kantapäillä, että siinä Janin hyökkäys niin ei ollut tavallaan pitänyt olla yllätys. Ei, mutta aika monta kertaa otetaan Janilla tuolla joku ylläri tuolla, että peli auki. Ja sitten toinen siihen perään ja välilyönti. Kyllä se vähän oltiin niinku, ei oltu täysin ehkä niinku pereillä heti alusta, että toinen jakso, niin sen jälkeen nyt parannettiin aika hyvin, että sitten yhdellä läpärillä ja välilyönnillä lopputuloksessa. Kiitoksia Juho Hakliin ja sitten vielä Sotkamon ykköspalkittu Niilo Piipunimi tänään yksi tuotu ja kentälle menot 7/7. Niilo, nyt kun oli vielä näin paljon porukkaa pienestä sateesta huolimatta, niin taisi olla aika mukava pelata kopikin tarkkuisella takakentällä. Oli mukava pelata. Anteeksi Niilo, se oli huono kysymys.
Miten, tuntuuko nyt, että on löytynyt pelipää tässä? Totta kai olet ollut keikunut siellä etenijätilaston kärjessä tässä koko kesän ajan, mutta nyt on kaksi kertaa jo peräkkäin parhaimman pelaajan palkinto ja tuo kultakypärä jatkuu vielä päässä tuonne Joensuun, niin miltä se tuntuu? No ihan hyvin on tosiaan ruvennut omakin lyöntipelikin luistamaan, että siihen pitää olla tyytyväinen. Koitetaan jatkaa sitä samalla mallilla. Mitenkäs muuten tämän päivän peli, miltä se sinun silmään näytti? Kyllähän oltiin hyviä tänään ja hallittiin oikeastaan koko pelin ajan. Erittäin hyvä esitys meille. Kiitoksia Niilo. Onko lehdistöllä kysyttävää tuo viime aikoina aktivoitunut lehdistö täällä Sotkamossa? Eerolta kysyn, vaikka nyt kielet vaihtuu näin jotain peliä, missä sun mielestä pelillisesti mennään? Eero Pitkäselle, vaikka mielet nyt välillä vaihtuu, missä tällä hetkellä pelillisesti mennään? No niin, siis se on ihan totta, että sinun miehet vaihtuu, ja kyllähän meillä nyt siellä vielä jokupisteitä on ne ulkoa sisätelissäkin, tai mistä sen enempää joku, jota tekee. Yritetään verrattua porukkaa kasaa tuossa noin, ja saadaan tuota, nyt oli jo verrattuna tuohon Joensuun-otteluun, jo ihan erilaiset tuo ulkopeli, että pienistä tuli heittoja ja jopa palloja. Vielä onko kysymyksiä tai jatkokysymyksiä? Ei taida olla. Lehdistökylän suosio päättyy.